No. Heiluu kyllä kuin heinämiä tuolla edessä toi. Seis. Seis. Seis.
Puffi. Puffi. No niin, tuppa sieltä. Moi. Moi. Mä vaihdin sen. Puffi seis. Tuu tänne. Tuu tänne päin. Hei, mä sanoin sulle, että älä vedä. Seis. No nyt on tasaisempaa menoa, vaikka heiluu. Sitten ei näy kuin pelkkä pää. Ai saatana hyppi. Thank you.
Tule nyt toiselle puolelle. Tule toiselle puolelle. No niin, hyvä. Oi. Buffi, mihinkä sä menet?
No niin, toiselle puolelle. Toiselle puolelle. Ei läpi pitää yhtä. Jos pitää vaihtaa puolta, niin pitää vaihtaa puolta. No. Mustis.
Odot, seis. Kiitos.